Anteeksi, olisiko sulla aikaa vastaa? Haluatko sä vastaa pari kysymykseen nopea? Anteeksi, haluatko sä vastaa pari kysymykseen? Onko teillä aikaa pari kysymykseen? Ei, nyt ei kyllä yhtään aikaa. Okei, anteeksi, onks... I don't know, en ois Mä en tykkää hänellä ollenkaan. En oo kyllä mikään fania eikä ei jotenkin nappaa kyllä. En tunne kuule. Mä oon vähän vanhempi kuin sinä. En oo kuunnellut. No en mä nyt oo hirveästi mieltä, en mä oo kuullut hirveästi sen musiikkia, mutta et niinku... Mitä mä nyt sanoisin? Se on terveellistä, vähemmän lihaa. No mikä ettei, totta kai ne on, jos nyt on ihan asiallisesti täällä. Ei siinä mitään muuta. No, ei oo mitään niitä vastaan. En koe ongelmaksi. Totta kai. No se on semmonen hiina ja hiina. En.